We from the streets. Nyt tehdään niinku DIY-meisingillä omasta taskusta ja vähävaraisille. Miten sun mielestä ajat on muuttunut siitä, kun Vakaat kädet aloitti? Tämmönen vähän niinku ison perheen tapahtuma. And from the streets we return. Yeah, Lopra Fest, what's up? No niin, se on kesäinen perjantai täällä Tampereella. Ihmiset on todellakin liikkeellä, ilma on aika hyvä, vähän pilvistä kyllä. Ja me ollaan tosiaan matkalla Kalevaan Labralle, jossa on alkamaisillaan Labrafest, viikonlopputapahtuma. Siellä on ainakin musiikkia ja varmaan kaikenlaista muutakin toimintaa. Ja me aiotaan nyt ottaa selvää, että mistä on oikein kyse. Joten let's go! Tää on mun limppari! No niin, let's go! Varo rako. No niin, me ollaan löydetty tiemme tänne Kalevaan. Vielä ei kuulu mitään, joten koitetaan liikkua lähemmäs. Eli Labrafesteille ollaan menossa. Siellä on tänään paljon räppiä. Toivotaan, että saadaan vähän räppäreitä haastikseen ja samalla sitten kysellään vähän järkkäreitä, että mikä meininki. Ja let's go, check it out! Siellä on mun tietääkseni ekana Piimä Kiittämätön, joka on mun tosi vanha tuttu Jyväskylästä. Katsotaan, suostuuko Piimä haastikseen. Tiedän, että lyriikat on aika far out. Ainakin äijän tuntien, niin jos ei mikään ole kovin paljon muuttunut, niin veikkaan, että Piimäkoolta löytyy kyllä aika jänniä juttuja. Nyt alkaa kuuluukin jotain. Kuule, se meele ja ihan vitun sekaisin. Ei mun tarvinnut olla lääkiksestä, että se tekaisin. No niin, Labrafesteiltä saatiin haastatteluun Piimä Kiittämätön, joka avasi nämä bileet. Mitä kuuluu, Piimä Kiittämätön? No oikein jees, tässä kesä alkaa ja nyt oli tämmönen 3 keikan rupeama putki. Oli kiva, että oli keikkoja tähän heti kevään kesän alkuun. Kiirettä aika lailla pitänyt. Tein tuossa justiinsa kasetin, julkaisin ja sitten Puuseen tämmönen debyytti-musavideon. Tein ja editoin sen itse ja mielitiettoni auttoi kans kuvaamisessa siinä. Niin tämmöiset jutut on tässä menoilla nyt. Sä oot tehnyt musaa aika kauan. Kerro vähän, mistä se on lähtenyt ja sitten kerro mulle vielä lyhyesti, mitä niin kuin Piimä Kiittämätön. No joo, se musa on lähtöisin Viitasaarelta, on kotoisin. Siinä edustetaan Viitasaarta ja niitä asioita, mitkä on itselle tärkeitä. Eli miten se sanois, maantie, luonto, sen tietynlainen meditatiivisuus, metsässä ryyppääminen. Jos sellaisesta tykkää, ei ole pakko, voi ottaa myös vissyä siihen tilalle. Sellaiset asiat, mitenkään mä tiedä, semmoinen maantie-meininki, estetiikka, myös konemusa sanoisin. Konemusa, suomalainen psykedelinen transe, vanhat pioneerit ja myös Suomi-räpistä noin vanhat pioneerit, niin ne on kyllä varmaan ollut vaikuttajana aika paljon. Ja Willie Nelson vähän sen kanssa. Mitä Suomi-räppejä? No tulee mieleen hyvin nuorena poikana kuuntelin Jodan rockia ja Tulenkantajia ja Ritarikuntaa ja Tonoslonoa ja Rudin Rääväsuuta ja näitä on aika paljon sillä lailla. Ja nyt toi Soppa teki, oliko se Zen Soppa-nimisen albumin, niin se inspiroi kyllä kanssa kovasti. Eikö se konemusa myös? Joo, konemusa keikkoja on tehnyt Transatantsan nimellä välillä ja sitten on tehnyt myös konemusa taustoja. Noi omat biisitkin lähtee siitä, että koittanut tehdä vaikka psykedeellistä transeja ja se ei koskaan oikein onnistu. Ja sitten siitä tulee räppibiisi ja sitten koitin taas tehdä tämmöistä amerikkalais-eteläräppi vaikutteista biisiä ja sitten tuli sellainen lattarirytminen teknobiisi, että ne niinku vaikuttaa sille vinksauttaneella tavalla koko ajan tässä hommassa. Nelostien varrelta taivaalta tippu nyt käpyjä. Voi vittu, mä näen itseni läpi selkeästi näitä näkyjä. Näkeekö Piimä Kiittämätön keikkoja tai Transatantsa-keikkoja tänä kesänä jossain? No joo, tässä on vähän semmonen homma, että meinasin tuolla keikallakin mennä möläyttämään, jota ei olisi varmaan pitänyt vielä viralliseksi sanoa, että vissiin vähän isompaa tuossa elokuun lopussa. Jykylä huudella tulossa ja sitten oli jotkut UG-hommat kanssa silloin elokuun alussa. Ne on ainakin, mutta nyt
on ollut semmoinen rytäkkä muutto tuossa samassa, niin varmaan tuollaisen kuukauden luovan tauon pidän, että no näin kun puhuu sen, niin ei varmana pidä näitä puheitansa, mutta koitan pitää sen kuukauden tauon, mutta ainakin kesän lopussa niin on ollut parista hommasta ja tantsaa hommista, katsotaan nyt, pyydettiin huomenna soittaa hommiin, mutta oli vähän nämä aikataulut, niin voi olla, että nyt vaan mennään ihan piimänä tällä kertaa. Kesäpiimänä. Kesäpiimänä. Mä sanoisin, että Tampereella kuitenkin semi-iloinen, ja sehän onkin niin vaan, että se on alati muuttuva. Kerro mulle, mikä on paras musatyyli? Just nyt. No mun on pakko sanoa, että ei sitä ole parasta, että se on niin kuin jokaisen mielenmaisema oma hetkensä, omat genrensä siis, että ei tule, että toi tulee niin kuin ihan päivittäin kuunneltu joko rockia, psykeä tai räppiä, että tosi paljon vaihtelee ja niin kuin vanhaa mustaa musaa kanssa nykyään, että tosi paljon vaihtelee. Ihanaa kesää sulle, Piimä, kiittämätön. Kiitos paljon. Joo, kiitoksia paljon. Kiitos, että haastattelitte. Kiittämätön, kiitollinen tässä näin ja rock'n'rollia mennään eteenpäin. Kiva, että olitte mestolla. Täällä on tänään paljon räimettä ja mäiskettä. Tästä se vasta alkaa. Yes! On edelleen mitissä, se mi kuosin elämse. Aitana ku juise ja elossa ku Andy. Kädeni vakaate, tarvis keikoille stänni. Vittu poika brändin tyyli 10 linja. Kutankin on kuunneltu, Jave on katuninja. Jave on katuninja. Jave on katuninja. Jave on katuninja. No niin, meillä on sitten seuraavaksi piinapenkissä Vakaiden käsien Jave. Mitä kuuluu? Hyvä, aina hyvä. Ihanaa. Hei, Vakaat kädet on aloittanut jo jokin aika sitten ja te olette tehnyt jonkinlaisen comebackin, eikö niin? Mistä tuli semmoinen idea? Joo, raha ja arvostus ja Instagram-seuraajat, pelkkä hype ja massi tietysti. No en mä tiedä. Kauhean kauan kaikki on yrittänyt tökkiä ja sitten kun tällaisia herkkiksiä tökitään kauhean kauan, niin sitten ne suostuu tällaiseenkin tyhmään asiaan. Antaa periksi. Jep. No miltä se on tuntunut nyt sit olla uudelleen tuolla niin kuin lavoilla? Edelleen hävettää. Liikaa massia tyymillä tyypeillä, liikaa lapsia tyhjillä nyyteillä, köyhiä rehkimäs kylmillä dyyneillä, liikaa siirtominatsien kyydeillä, liikaa massia katujen tyyleillä, liikaa hatsia tullien syyneissä, liikaa patsia laillisissa ryyneissä, liikaa ihmisiä tavarana myynnissä. Miten sun mielestä ajat on muuttunut siitä, kun Vakaat kädet aloitti ja nyt kun te olette tavallaan taas täällä niinku rundilla? Huolella, paljon. Ehkä voisi sanoa, että se voi olla jopa syy siihen, miksi on suostuttu heittää pari keikkaa, koska onhan tää nyt ihan perseestä tää nykymeininki. Come on, vittu. Pennut vetää peukkua ja kuuntelee musiikkia, missä ei ole mitään tekemistä musiikinkaan. En mä tiedä, vittu. UG takaisin ja vittu funkki takaisin räppiin. Peace. Erittäin hyvin sanottu. Mikä on parasta musaa nyt? Tällä hetkellä paras musa on edelleen Napalm Death ja Sepultura. Fuck yeah. Tosi hyviä vastauksia. Kiitos paljon, Jave. Kiitos paljon. Seuraava biisi kertoo siitä, kun ollaan oltu ensimmäisen ja toivottavasti viimeisen kerran Antifalloksen kanssa Suomen rajojen ulkopuolella keikalla. Tästä ei pitänyt puhua. 1, 2, 3. Onko jotain bileitä, missä ei ole tänä kesänä käy? Omissa bileissäni. Sitten Eli? THHN, Tesoma Hip Hop Night. Kannattaa käydä, jos joku siellä kattelee. Näissä ehdottomasti, jos tulee jatkoa. Tai tapahtumia? En osaa nyt nimetä mitään, mutta tällä vastaavanlaisissa tapahtumissa. Kyllä. Musiikki ja ihmiset. Ruokaympyrästä tulee mieleen vaan pizza. Mistä sitä tää hätä saa fantasista? Vittu Foodora kun meimu.pizza online. Miten tollanen paska voi olla edes laillista? Puffaa vielä sun musaa.
Most Palonen, a.k.a. Tommi Pehmeä, a.k.a. Most Palonen. Jos mä sanoisin, mut varmaan löytäis MySpacesta, mut löytää kyllä muualtakin. Uutta musaa tulossa joskus. Kiitos. Kiitos teille. Digilästä raholla kessut on epilää, kun se on kansassa stykenne tekinä. Mahdollista seksiä, soundia etsittiin, this is the best shit. Miten täällä Labrafesteillä, niin mitä sä oot tykännyt, mikä on ollut hienoa? No ainakin se, että niinku on tosi paljon väkeä ja siis että on hauska silleen, kun oikeastaan keltä vaan kysyy asiaa, niin silleen kaikilla on joku sille kaveri jossain bändissä silleen, että on tämmönen vähän niinku ison perheen tapahtuma. Ihanasti sanottu. Sellainen fiilis sille välittyy. Onko jotain kesätapahtumia, mihin sä aiot nyt mennä tänä kesänä? Onhan niitä, mutta nyt niinku silleen Labrafestin lisäksi silleen tämmönen villikortti. Huomenna on Daniel Hellmanin ilmaiskonsertti Ratinassa jossain pubissa ja se on varmaan tosi hauska tapahtuma, niin looking for it. Nice. Kiitos tosi paljon. Kiitos, oli hauskaa. Sä oot järkkää Labrafestiin jollain tavalla. Kerro vähän Labrafesteistä. No Labrafesti, se oli semmoinen idea, mikä syntyi tyhjästä kollektiivisesti ja oltiin, että vittu nyt tehdään niin kuin DIY-meisingillä omasta taskusta ja vähävaraisille. Alkuperäinen idea oli, että taisi ollut ilmainen tapahtuma kaikille, mutta sitten piti ottaa huomioon kaikki kulut ja pyydettiin sitten vaan se 10 €. Täällä on kuitenkin 20 artistia 2 päivää, että se on paljon edullisempi kuin noin tollaset isommat niin kuin, musiikkitapahtumat, jotka pyytää sitten 10 €, jopa 100 €. Tämä on semmoinen hyvä vaihtoehto niin kuin ihmisille, joille ehkä niin paljon rahaa ja haluaa sitä yhteisöllisyyttä ja itse tehtyä ja semmoista, niin kuin, että se on niin kuin saatavilla niin kuin jokaiselle. Ja. Aivan mahtavaa. Ootko muuten tässä Labra-toiminnassa mukana? Joo, kavereiden kanssa siitä lähti ja sitten pamahin vaan paikalle ja ne oli silleen, että no haluatko tehdä jotain. Ja, joo, voi mä jeesaa. Sitten musta tuli siivous vastaava ja täällä sitä ollaan ja ollaan hyvä tiimi saatu kasaan. Kaikki on toiminut hienosti ja hyvin on tullut porukkaa ja Labrafeste niin toivottavasti tulee lisää vielä tulevaisuudessa. Ja toivottavasti. Sä olit myös esiintyä täällä, eikö niin? Millaista musaa soitit ja no kerro vähän sun musasta. Mun musiikki on todella monipuolista. Tykkään punkista. Mä haluaisin osaa rääkyä silleen ja näin, mutta mun musiikki on ehkä aina ollut sellaista jonkin sortin sisäisen mielenmaiseman niin kuin lyriikkaa, että todella improvisaatiopohjasta, se tulee vaan suoraan jostain tuolta päästä. Että tänäänkin esiinnyin ensimmäistä kertaa yleisölle, jännitti tosi paljon, silmät kiinni puolet siitä, mutta sitten kun avasin silmät näin, että oho, täällähän on hemona porukkaa ja siitä tuli voimakas olo ja tosi silleen hyvä fiilis, että uskalsi lähteä pelkoja kohti ja ylittää ne. Musiikkini on herkkää, hyvin melankolista. Mä näen maailmassa paljon kauneutta surun kautta. Tosi kauniisti sanottu ja onneksi olkoon debyyttikeikasta. Onko jotain bileitä tänä kesänä, mihin aiot mennä? No, bileitä, tapahtumia, mitä vaan? Kyllä, mä pyrin mahdollisimman moneen meneen vieraileen ja sitten tietysti Puntalaan. Mutta aika silleen tuulen mukana mennään, että katsotaan mitä sitten keksii. En ole suunnitellut, mutta ehdottomasti haluan nähdä kavereita ja uutta musiikkia ja uusia bändejä. Mahtavaa. Kiitos tosi paljon. Kiitoksia. Kokenut paikat, jossa nimi on vain takana. Tavannut Mannerheimin silmästä silmään. Vedennyt rikki mereen olla mannerlaahtana. Palannut kotiin eikä tuntunut miltään, ei se ole tuntunut miltään, ei se ole tuntunut miltään, ei se ole tuntunut miltään, ei.
Ei se ole tuntunut miltään, ei se ole tuntunut miltään Labra Fest. Haluaisin kysyä tuosta sun fitistä. Haluatko kertoa, mikä tässä on innoittajana tai mitä sä niinku, mistä se on siis tosi upea ja ihan tosi hurja ja siisti, niin kerro vähän minkälaisia ajatuksia sen takana on. Tämä on niin vuosien aikana niin kehittynyt tämän näköiseksi, että se lähti siitä vaan, että mä tykkään niin keräillä niin kirppareilta esimerkiksi paljon kaikkea niin pientä tilpehöörää sun muuta roinaa. Ja sit, jos mä oon löytänyt jotain niin siistejä tavaroita tai jotain kivaa pikkujuttua, niin sit mä oon niin aloin joskus vuosia sitten niin kiinnittelee niitä vaatteisiin. Ja sit niin siitä se on niin tavallaan lähtenyt, mutta sit mä oon niin ottanut aika lailla varmaan vähän kaikesta niin inspistä tavallaan ja sit niin omalla twistillä vähän sit tuunaillut näitä menemään. Minkälainen musa sä oot syttymään? Onko jotain, mikä on nyt just sulle tosi kiinnostavaa tai hyvää musaa? Semmonen niin oikea musa, eli mä tarkoitan sille sitä, että niin soittaa niin ihmiset soittaa soittimia niin kitaraa tai niin kitararummut ja semmoista niin aidon kuuloinen musa. I know that place since it was a workshop for cars. I'm very motivated to see what is going on here. And today I'm surprised about these very many people here. Are there some events this summer that you're going to attend? I really I like to go in the forest. There is silence, I can meditate there. There's now in the evenings, the nights are brightful and colorful. I have actually I'm not updated anymore. I would say since 10 years. Thank you very much. Vielen Dank. Thank you very much. And good luck with everything. Thank you. You know, in my brain, Tampere, since I have learned to know it, was quite much a place for young people and for underground culture with a very long tradition. Labrafesti eka päivä alkaa olla melkein paketissa. Mulla on tässä 2 Labrafestin järkkää ja ketä te ootte? Terve, mä oon Brandon. Meikon on Pada. Mistä teidän idea lähti tehdä tää tapahtuma? Kysy Grand Architectilta. Yeah. Mahdollisuus siihen, meillä on tämmöinen hieno kaupungin tukema tila ja mietittiin, että kesän avausbileet. Meillä oli pöydässä istu minä, Brandon ja Ondan bossi Jupi ja Labran Grandmaster Sebu. Ja me oltiin silleen, että pidetään bileet, mietittiin miten me se tehdään ja me ei tietty, mutta mä sanoin, että mulla on suunnitelma, vaikka sitä vielä ollut ja sitten me ruvettiin tekemään. Ja se on opetus kaikille, että eka pitää lähteä tekemään ja sitten vasta katsotaan mitä tehdään. Siitä se niin lähti. Ja tässä me ollaan, hyvin menee. Täällä on ollut ihan mahtavaa musaa. Tänään on ollut enimmäkseen räppiä. Mistä te olette skautannut näitä artisteja näihin bileisiin? No kaikki oikeastaan kavereita ja se mikä mua lämmittää siinä, että tämä piti olla ilmaistapahtuma alun perin, mutta sitten tuli rajoitteita siitä, jos tulee liikaa porukkaa. Vapaa Nekala oli joskus back in the days Nekalassa, niin siitä opittuna täällä oli hallin ihmiset sitä mieltä, että pitää vähän rajoittaa aidoilla ja lipuilla. Mutta tosiaan ilmaistapahtuma oli tarkoituksena ja kaikki artistit on tullut tälle pyhällä hengellä. Kaljaa ja ruokaa ja matkat, pensat maksetaan niille
Ja se on tässä kaikista hienointa ja meillä on tosi paljon talkootyöläisiä, ketkä tekee tätä ihan täysin pyhästä hengestä pitkää päivää ja me kiukutellaan tällä välillä toisillemme, sit halaillaan ja itketään välillä ja semmoista hyvää meininkiä, tiedätkö, sellaista. Mutta tosiaan kavereita kaikki ja mä oon tosi iloinen siitä, että ihmiset jaksaa tehdä, vaikka ne on isoja artisteja ja ne saa rahaa niiden keikosta, mutta tulee silti tänne vaan niin viettää hyvää iltaa. For the people, man. Para on ihan oikeassa. Tässä me tultiin kaikki. Para laittoi mulle viesti yksi päivä. Onko se varmaan kännillä jotenkin laittanut siihen yöviesti, että hei jäbä, tarvin sun apu näissä hommeissa. Ja sitten, no tässä mä sitten liityin. Mä oon markkinointivastuu tässä. Te ootte varmaan nähnyt tai et oo nähnyt mun naamaa siinä. It's for the passion, man. For the love, for the music, for the culture, for the people. Yeah. Ja tää äijä on tehnyt ihan uskomatonta duunia. Siis se on säätänyt meidän kaikki verkostot ja systeemit, kirjoittanut sähköpostia ja tehnyt taulukoita silleen, että mulle ei jäänyt vaan enää duuni täytellä niitä taulukoita, silleen korjailla niitä ja laitella vähän järjestykseen, että what's up, man? Tässä on vittu kova. Ei vitsi, mä pakko antaa propsit teille taulukoita, se on aina niinku kyllä kertoo, että monia taulukoita ja yli 10 WhatsApp-ryhmää ja kaiken maailman pöhinää koko ajan. Me Brandonin kanssa hoidetaan nuo jutut tai silleen, että siinä ei sitä niinku, yksin eikä edes kaksin tämmöisiä juttuja pysty tekemään. Mutta sitten kun meillä on paljon porukkaa, meillä on lava vastaava, meillä on piha vastaava, ääni vastaava, siivous vastaava, keittiö vastaava. Sitten niiden alla on jengiä ja kaikki tekee tätä täysin ilmaiseksi. Tai silleen, no miten se ilmainen, miten se sanotaan? Me saadaan tästä tosi paljon ja sitten kun antaa ihmisille paljon, niin se antaa vielä enemmän. Se on se meidän pointti tässä hommassa ja me halutaan tehdä lisää. Jep, mitä seuraavaksi? Ei piti liikaa paljastaa, mutta että jos me saadaan tarpeeksi taustavoimaa, niin meillä olisi iso juttu tulossa tuossa elokuun tai syyskuun aikana ilmaistapahtuma aika lähellä Tampereen keskustaa. Siellä on isoja nimiä on puheissa sinne ollut, mutta tarvitaan sinne vähän just, että aidat maksaa, vessat maksaa, JV maksaa, äänimies maksaa ja artistikin maksaa periaatteessa, koska se rassa se maksaa, eli se juo kaljaa. Me tarvitaan vähän pientä pontta, että me pystytään tekemään näitä, mutta on suunnittelee jo seuraavia juttuja. Hei, tiedätkö kaikki, noi vessat maksaa aika paljon. Ihan vitusti. Ja sitten kun jengi vielä buffailee tai se pommaa niihin ja sitten joku buffaa, niin vitsi, se vielä, siis ne on tähtitieteellisiä summia, että meidän budjetilla niin me ollaan ihan ojassa. Jotenka kiitos kaikille, ketkä ei ole pommannut meidän vessoja. Kiitos siitä. Ja ne, ketkä on pommannut, niin me putsataan ne. Ja me muistetaan nimet, kun me tätä hinkataan sunnuntaina sitten, että ei mitään, mutta mä ymmärrän sen. Se kuuluu myös kulttuuriin, että sillä ei voi mitään. Mä en tuomitse ketään siitä. Mutta hyvä, että ymmärtää, että kenen paikkoja sotkee, se on se juttu. Tampereessa on alakulttuuri. Ja kaikki tajuu nyt vähän. Mä sanon suoraan kamera, suoraan teille. Alakulttuuri nostaa yläkulttuuria. Me ollaan tässä pohjalla. Me tehdään sitä mutatyötä. Me ollaan siinä vessoissa bongamassa jotain tageja siitä pois. Me tehdään sitä työtä, mistä kaikki muut saa sitten näkee siitä, tiedätkö, tosi putsattu ikkunoita siinä ja tosi hyviä tiloja. Ei, me ollaan ihan tästä roughest. We from the streets. And from the streets we return. Ja me ei tehdä tosiaan mitään bisnestä tällä. Se tässä on hienoa ja se olisi muutenkin mahdotonta oikeastaan pitää. Meillä on niin paljon hyviä bändejä, niitä on tosi paljon työntekijöitä. Jos me maksaisimme kellekään 2 € tunnissa palkkaa tai keikosta edes 20 per artisti, näiden kaikkien lisäksi, niin me oltaisiin ihan suossa. Niin silleen, että parempi pitää homma nimenomaan kaikille avoin, koska me päästään niin katsoa, jos mä katson, että mitä tuot kuuluu. Hyvää musaa, mä menen katsoa, sinne pääsee ilmaiseksi sisään, niin siitä se homma, ihmiset lähestyy toisiaan eri paikoista, eri kulttuureista jopa. Silleen, tiedätkö, että se on meidän voimavara täällä, että me voidaan yhdistää itsemme, eikä eristää itsemme. Joo. Se on niinku, sen takia me halutaan tehdä tätä tälleen, ilman bisnestä. Hei, tiedätkö, mä tiedän, että aikat on vaikea, täällä on sotia, täällä on tämmöisiä ihan vitun crazy meininkiä oikeesti. Ja asiat on vaikea, tiedän, se on vaikea mennä siihen kauppaan ostaa ruokaa. Mäkin itse, tiedätkö, pitää budjetoi siinä ja katsoa. Ja joskus mä oon ihan köyhä, mulla ei ole mitään rahaa. Ja siinä pitää vaan mennä läpi. Ja mä tiedän, että se ei ole vaan minä, se on monet.
me kaikki elämässä, kaikki maailmalla pallon ympäri. Paitsi se juttu on, että like, hei, noi kaikki sivu. Mä oon kuullut tarpeeksi, että ei tätä ja ei tätä ja ei tommosta pysty. Nyt mun puolesta ja varmaan Paran puolesta, nyt loppu. Nyt rakennetaan omaa juttuja, omia pirejä. Vittu, tehtää nyt nämä asiat. Pakko sanoa, toi on kyllä hyvä. Se on ihmisellä aika sisäänrakentava juttu, ei uskota asioihin ennen kuin me näkee ne. Mä muistan silloin sillä, oltiinko me Arturin pöydässä, niin mä selitin tää juttu, että mulla on visio. Niin, mä muistan Brandoni, tää on kova tyyppi tekee kaikkea, se on tehnyt paljon juttuja ja se on niinku kokenut niitä, miten niinku asiat menee, miten ne kulkee. Mä muistan, kun se oli tälleen vaan, että tuleeko sinne ketään, ei tää voi toimia silleen, tiedätkö, sä olet heti niinku... Olin mä kyllä ihan pihalla silleen. Sä heti rupesit prosessoimaan sitä just, että onko mahdollista tehdä tällaista. Ja sit äijä alkoi luottaa siihen, mutta tässä on nämä tyypit. Sinä olet grand architecti, sinä näytit se visio. Ja tässä on taikuri. Siinä on meininki. Ihanaa. Ja siis propsit, tää on ollut tosi mahtava tapahtuma. Pada puffaa vielä teidän musaa vähän se. Siis teillä oli keikka kuitenkin tänään Mimosan kaa. Siis Mimosa. What's up? Tietäjät tietää propsit. En ole ikinä nähnyt herraa, mutta Matsda Minkkinen. What up? Mimosa on iso hahmo. Heti kun mä näin sen tyypin, mä olin silleen, että mulla on yleensä iso tila. Tai silleen, että mä pystyn hakemaan oman tilaan, mutta silleen, että what the fuck? Tää tyyppi oli sellainen, että ei jää tilaa, se puskee täysillä. Sitten kun mä tutustuin siihen, mä ymmärsin, mä tapasin sen mutsi joskus jossain VVn keikan jälkeen. Mä hiffasin, että tää tyyppi on aito. Se voi sanoa niinku aito G. Valon pois mun parullaus, mun saa tupa tänne tai tullaan mukaan. Ota kiinni jos saa, tuut sä messi vai jät sä tyynis. Onks sun filteri päällä, en saa selvää sun omasta tyylis. Kuka ei hauis kaunista ja kiiltävää ja tyylistä. Ja jos hyvä pinta siihen, harmaat ja peittävää. Jos sä tiennyt, niin nyt sä tiedät, miten homma toimii, jäät sä täs. Meillä on niinku hyvin ystävyyden kautta lähtenyt se räppihomma, että me tykätään räppäitä, meillä on hyvä dynamiikka. Meillä oli Club 27 paljon terveisiä, me ollaan niitä väsätty kanssa Mimmun kanssa aikanaan. Ollaan heitty paljon keikkaa ja Mimmu on, se vetää semmoista vähän nuorempaa katumeininkiä, tosi se on rumpali, se on soittanut punkibändeissä, sillä on hyvä rytmitaju, siis se on Suomen lahjakka, sitä on verrattu Suomen Mariska, what up? Meitsi on taas tommonen vähän, mä oon heittänyt keikkaa pelkästään, mä en julkaise oikeastaan musaa, mä en oo päässyt siihen vielä kiinni, mutta mä heitän paljon keikkaa, mä tykkään siitä ja Mimmu on hypännyt siihen, se on myös semmonen heittäytyjä-tyyppi, niin meillä vaan klikkaa ja aina kun mä saan keikkaa jostain, niin mä oon silleen Mimmulle, että hei, pitäisikö meidän mennä ja sit me yleensä mennään. Huomenna myös jatkoja löytyy Veiveltä, meillä on niinku koko päivä ja koko ilta täyttä tykitystä, 2 lavaa, ei oo hirveästi mitään vaihtovälejä, bom ja niin edespäin. Aivan mahtavaa. Kiitos tosi paljon jätkät. Ja kiitos näistä bileissä. Kiitos teille. Kiitos. Ja shout out all Tampere! Vittu nostaa sitä alakulttuuri, let's go! Ja Labrafestin kaikille duunareille, työntekijöille oikeasti rakkautta. Ja kaikille tyypeille, jos sanon jotain mielipiteitä, tää homma ei olisi tässä ilman kaikkia niitä tyyppejä, ketä on ollut messissä. Ja myös teki. Tää on se meidän juttu. Joo. We care about the community. Yes! Yeah. Come on. Kiitos Alatako. Yes, kiitos. Hyvä jätkät. Syy miksi me esiinnytään täällä on Labra vitun fest. Ei esiinnytä missään vittu haluta mitään euroa joltain apinoilta, jotka esiintyy jossain huomiopaikoissa. Me esiinnytään täällä, koska joku tekee DIY-festivaalia. Labra fest! Joo, jos kiinnostaa tamperelainen alakulttuuri, niin me kyllä tiedetään siitä ihan ruohonjuuritasolta. Tällä hetkellä me ollaan täällä Labrafesteillä. Täällä on myös tämmöisiä ihania kasvatuksia. Ja sitten täällä alakulttuuri elää ja asfaltiraoista möyryä. Me yritetään löytää noita pieniä rikkaruohoja, jotka sieltä asfaltin raoista puskee ja kukoistaa ja tekee tästä Tampereesta niin erityislaatuisen paikan. Tämä on Alt Guide to Tampere. Kotin sun tulta
voisin lämmitä sen liekin. Ja vaikka tuukaksi tultaisin tulipala viekin. Se tulipala viekin. Siekin ja siekin. Terve! Tässä Ruusuli, kesäharjoittelija, Alt-Kuutteesta. Tässä YouTubessa. Olenko minä nyt siellä YouTubessa? Ja kello on nyt meillä siellä se... Täällä on kello sen verran mitä... Siellä on kello sen verran mitä täällä on nyt kello vai? Kello on siellä niin paljon kuin... Mitä kello on?